No niin, terve vaan teille kaikille. Mulla on teille iloisia uutisia, mahtavia uutisia, siis niin hienoja. Anteeksi, nyt vaan ihmiset, mä en muista mitä mun pitää sanoa. 16.8. Suomen suurin livemiitti Helsingin Hardbar. 16.8. Suomen suurin live-tapahtuma. Miitti. Suomen suurin live-tapahtuma. Niin vittu. 16.8. Suomen suurin live-miitti. Vittu. Miten tuo voi olla noin vaikea? Suomen suurin live. Aa, nyt mä unohdin sen päivämään. 16.8. Hartwar Alena Atta Hanlenee. Hartwarina Hartwar Arena. 16.8. Suomen Suomen suurin live-tapahtuma miitti Hartwar Areenalla 16.8. Tulkaa paikalle. Siellä on vaikka mitä. Joo, myös minä. Tosiaan kaikki tärkeä informatiiviset linkit ja kaikki sisältö löytyy tuolta alhaalta. Käykää, tsekkaa, tulkaa mukaan ja pidetään yhdessä hauskaa. Ainakin mulla on hauskaa.